kun siunatun miehen pioton katse katukiveen painautuu. Kun riisuttu polvi istuu, kun Messias antautuu, vielä seinissä kaikuu Hosianna, kun kannat häpeäpuun. Kädessä tappura kruunu, sinä eteeni polvistuu. Vaatteesta sarpaa mä heitän, alla silmies rakkaani. Käsissäs naula ja keihäs, sinä eteeni kompastut. Ojennan viimeisen viinin sinun huulilles rakkaani. Hosianna, Hosianna, kun kuningas polvistuu, kun Messias antautuu, kun siunaa. Oikein hyvää sunnuntai-aamupäivää jokaiselle ja tervetuloa tähän ehtoollistilaisuuteemme. Niin te täällä salissa kuin myös siellä vastaanotintenne ääressä. Tilaisuutemme aloitti Annukka Leinonen ihanalla laululla. Tervetuloa seurakuntaan. On tosi ihana kuulla näitä lauluja. Ja tervetuloa myöskin Vesa Leinonen, olet tänään puhujavieraanamme, vaikka et enää niin vieraalta tunnukaan. Tässä aluksi haluaisin kuitenkin käydä näitä ilmoitusasioita läpi. Täällä on ensi viikolla on tiistaina rukousilta. Rukoustunnit jatkuvat kuten tähänkin asti keskiviikko, torstai ja perjantai päivisin 12-13. Torstaina meillä on Israel-ilta ja perjantaina on lastenkerho. Myöskin gospel-kuppila on tuolla kaupungin nuorisotilassa. Lauantaina on sitten Light Up-nuorten ilta ja sunnuntaina on sitten päivätilaisuus. Ja silloin on vieraanamme Tuomo Ahonen. Silloin on myöskin pyhis. Mutta tähän alkuun. Mä luen yhden ainoan raamatun paikan, joka minusta itsestä tuntui aivan ihanalle. Me luettiin tämä yhtenä meidän raamattupiiri kertanokia. Se jollain tavalla kolahti. Se on Tiituskirjeen toinen luku ja sieltä 11 jae eteenpäin. Jumalan armo on näet ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille. Ja se kasvattaa meitä hylkäämään jumalattomuuden ja maailmalliset himot ja elämään siveästi, vanhurskaasti ja jumalisesti nykyisessä maailman ajassa, kun odotamme autuaan toivon täyttymistä ja suuren Jumalan ja vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen kirkkauden ilmestymistä. Hän antoi itsensä meidän puolestamme lunastaakseen meidät kaikesta laittomuudesta ja puhdistaakseen itselleen omaisuudeksi kansan, joka ahkeroi hyviä tekoja.
Minusta tämä raamatuja ei tarvitse yhtään enempää selitystä. Tämäkin päivä todistaa siitä, että me saamme viettää tätä ehtoollisjuhlaa, julistaa Jeesuksen Kristuksen kuolemaa meidän edestämme syntiä anteeksi saamiseksi. Ja näin armo kasvattaa meitä elämään, niin kuin tässä raamatun kohdassa sanottiin. Rukoillaan yhdessä tähän alkuun. Taivaallinen Isämme, kiitos siitä, että sä annoit poikasi Jeesuksen Kristuksen meidän syntiemme sovitukseksi. Kiitos Herra siitä, että me saamme tänä päivänä kokoontua muistelemaan tuota sovitusuhria, tuota päivää, jolloin sä annoit itsesi meidän edestämme. Sovitit ristillä meidän syntimme. Kiitos Herra kallis siitä, että tuo armo kasvattaa meitä sinun pyhä henkesi kautta, kun me antaudumme sinulle. Sinä toimit meidän elämässämme ja me saamme pyytää sitä sinulta, että sinä todellakin kasvatat meitä ja ilmestyt meidän elämässämme. Herra, kiitos, että siunaat jokaista, joka osallistuu tähän tilaisuuteen, joka on mukana siellä vastaanottimen kautta, Herra. Kiitos, että me saamme virvoitusta tänä päivänä sinun sanastasi ja tästä yhteisestä hetkestä. Herra, kiitos, että siunaat meitä jokaista. Aamen. Lauletaan seuraavaksi yhteislaulu ja kerätään sen aikana kulehti. Ja tuon yhteislaulun numero on 41 sieltä uudemmasta osasta, laulun aikaosasta. Ja Johannes Holmi tulee esilaulajaksi ja Soile Salminen säestää. Tämän laulun jälkeen Annukka Leinonen laulaa meille vielä pari laulua ja sitten on Vesan puheenvuoro. Kutsuu nyt luoksensa, hän meidät armahtaa. Helpotuksesta huokaista jo toivotonkin saa. Moi hänen rakkauttaan. Syntejä hän
kantoi harteillaan. Mulla on seuraavaksi Jarin levyn tekemä laulu, mikä kertoo siitä, että meillä voi olla paljon hyviä asioita, puhua tärkeistä asioista, mutta kuitenkin vain yksi on tärkeä asia. Voisin löytää sen vanhan tien, sen mutkattoman ja kaidan, jonka reunoja saartain kapeat koivut, turva ja tarmoa loi. Minä katsoisin rohkein silmin ja niin näkisin kaiken uskon ja vaivan, jolla saa. Saatoinkaan olla niin taitamaton, kuinka sidoin sut seitteihin väärin. Minä laulaisin vielä ja laulaisin vain, vaikka lauluni viimeinen olisi. Minä toivoisin vielä, jos toivoa sain, että yhdessä laulumme soisi. Tahtoisin heittää huolet ja murheet ennen yötä ja iltaa. Tahtoisin lentää hämärän reuna rinnassa usko joskus. Minä toivoisin, että mun toimeni ois vielä rakentaa useaa siltaa. Ja jos toinen laulu on vanha, ei kristallivirta, mutta aika vanha kuitenkin. Aimo Huttusen laulu. Tästä on tullut viime aikoina mun ihan suosikkilaulu. Sinä Getsemanen yössä rukoilit. Jeesus,
minun tähteni sä verta hikoili. Jeesus, sinä toivoit isän tahtoon kokonaan. Jeesus, sinä valmis olit ristin kuolemaan. Jeesus, sinä kuljit ylös tietä Golgataan. Jeesus, sinä kannoit ristin synnit maan. Sinä kestit kaiken hiljaa vaieten. Jeesus, sinä uhrin annoit tähden syntisten. Jeesus, sinä sinun eessäsi nyt hiljaa rukoilen. Jeesus, ole mulle syntiselle armoinen. Jeesus, sinun siunattua maaliskuun ensimmäistä sunnuntaita ja Jumalan armoa ja rauhaa. Kiitokset tervetuloa sanoista ja kutsusta ja kaikesta siitä, mitä täällä olemme jo kuulleet, Rajan alkusanat ja Annukan laulut. Voisin otsikoida tämänpäiväisen saarnani sanoilla: ylimmäisen papin ennustus. En tiedä, sanooko tämä aihe sinulle mitään, mutta toivottavasti runsaan puolen tunnin kuluttua se sanoo jo jotakin enemmän. Teksti on Johanneksen evankeliumin luvussa 11 ja luemme sieltä jakeesta 45 eteenpäin Jeesuksen nimessä. Niin useat juutalaisista, jotka olivat tulleet Marian luokse ja nähneet, mitä Jeesus teki, uskoivat häneen.
Mutta muutamat heistä menivät fariseusten luo ja puhuivat heille, mitä Jeesus oli tehnyt. Niin ylipapit ja fariseukset kokosivat neuvoston ja sanoivat, mitä me teemme, sillä tuo mies tekee paljon tunnustekoja. Jos annamme hänen näin olla, niin kaikki uskovat häneen ja roomalaiset tulevat ja ottavat meiltä sekä maan että kansan. Mutta eräs heistä, Kaifas, joka sinä vuonna oli ylimmäinen pappi, sanoi heille, te ette tiedä mitään, ettekä ajattele, että teille on parempi, että yksi ihminen kuolee kansan edestä, kuin että koko kansa hukkuu. Mutta sitä hän ei sanonut itsestään, vaan koska hän sinä vuonna oli ylimmäinen pappi, hän ennusti, että Jeesus oli kuoleva kansan edestä. Eikä ainoastaan tämän kansan edestä, vaan myös kootakseen yhdeksi hajalla olevat Jumalan lapset. Siitä päivästä lähtien oli heillä siis tehtynä päätös tappaa hänet. Sen tähden Jeesus ei enää vaeltanut julkisesti juutalaisten keskellä, vaan lähti sieltä lähellä erämaata olevaan paikkaan, Efraim-nimiseen kaupunkiin, ja siellä hän oleskeli opetuslapsineen. Mutta juutalaisten pääsiäinen oli lähellä, ja monet menivät maaseudulta ylös Jerusalemiin ennen pääsiäisjuhlaa puhdistamaan itsensä. Ja he etsivät Jeesusta ja sanoivat toisilleen seisoissaan pyhäkössä, mitä arvelette, eikö hän tullekaan juhlille? Mutta ylipapit ja fariseukset olivat antaneet käskyjä, että jos joku tietäisi, missä hän oli, hänen oli annettava se ilmi, jotta he ottaisivat hänet kiinni. Evankeliumien mukaan Jeesus teki maan päällä ollessaan kaikkiaan noin 40 erilaista ihmettä, eli tunnustekoa. Hän teki niitä varmasti paljon enemmänkin, mutta nämä 40 on taltioitu, että meidän uskomme vahvistuisi. Oletko koskaan miettinyt, mikä oli Jeesuksen tekemistä tunnusteoista se kaikkein suurin? Siihen tuli vastaus jo tuon yhteislaulun ensimmäisissä sanoissa. Suurin tunnusteko oli syntien anteeksi antaminen. Sinun syntisi on anteeksi annettu. Se on näkymätön, ehkä joskus jopa huomaamaton ihme, mutta sillä on kauaskantoiset seuraukset aina iankaikkisuuteen saakka. Ilman syntien anteeksi antamusta ihminen ei voi nimittäin päästä Jumalan valtakuntaan. Entä oletko miettinyt, mikä oli Jeesuksen tekemistä tunnusteoista toiseksi suurin? Minä luulen, että se oli Lasaruksen kuolleista herättäminen, josta äsken tässä tekstissäkin mainittiin. Jeesus kutsui betanialaisen ystävänsä kuoleman valtakunnasta takaisin elämään. Muistatte, että alun perin Jeesuksen piti mennä parantamaan Lasarus, joka oli sairaana. Jeesus ei kuitenkaan tullut paikalle Lasaruksen eläessä, vaan vasta hänen kuoltuaan. Inhimillisesti katsottuna näytti siltä, että nyt Jeesus myöhästyi. Mutta tiedätkö, että Jeesus ei myöhästy koskaan. Hänellä on ajantajua ja hänellä on aina oikea ajoitus. Ei hän myöhästynyt tuossakaan tilanteessa, vaan hän tuli muutamaa päivää aiottua myöhemmin vain siksi, että voisi tehdä siitä ihmeestä vieläkin suuremman. Kysymys ei ollut enää pelkästään sairaan parantamisesta, vaan siitä, että kuollut herätettiin henkiin. Se oli valtava tunnusteko, jonka kaltaista ei oltu koskaan aikaisemmin nähty. Tiedätkö, että Lasarus ei ollut valekuollut. Hän ei leikkinyt kuollutta. Hän oli oikeasti kuollut. Todistajat lausuivat, että hän on jo 4. päivää ollut haudassa. Pilaantumisprosessit ovat lähteneet liikkeelle hänen ruumiissaan. Mutta kaikesta tästä huolimatta Jeesus teki ihmeensä. Hän ei välittänyt siitäkään, että siellä haudan luona oli tällaisia spekuloitsijoita, jotka sanoivat, että eikö tämä, joka avasi sokean silmät, sekin oli muuten sellainen tunnusteko, että ei maailman alusta saakka oltu kuultu sellaisesta. Olisi voinut tehdä sitäkin, että tämä ei olisi kuollut. Johanneksen silminnäkijän kertomuksen mukaan Jeesus seisoo sen kalliohaudan
luona. Hän itkee ja hän rukoilee. Hän sanoo, isä, minä kiitän sinua, että olet minua kuullut. Minä kyllä tiesin, että sinä minua aina kuulet, mutta kansan tähden, joka seisoo tässä ympärillä, minä sanon, että he uskoisivat sinun lähettäneen minut. Että he uskoisivat sinun lähettäneen minut. Jeesus teki tämän suuren tunnusteon, että usko syntyisi juutalaisissa, että he uskoisivat hänet Messiaaksi ja Jumalan pojaksi. Tämän jälkeen hän huutaa suurella äänellä, Lasarus, tule ulos. Ja kuollut tulee ulos, ei ainoastaan kalliohaudastaan, vaan myöskin kuoleman valtakunnasta. Joku on joskus sanonut, että jos Jeesus ei olisi kutsunut Lasarusta nimeltä, kaikki lähiseutujen kuolleet olisivat tulleet haudoistaan. Se voi olla totta, sillä niin suuri ylösnousemusvoima oli elämän ja kuoleman Herran sanoissa. 30 vuotta sitten olimme Annukan kanssa Itävalta-aktiossa. Siellä me yhdessä toisten aktiolaisten kanssa esitimme saksaksi tämän mainitun näytelmän Lasaruksen kuolleista herättämisestä. Minulle uskottiin Tuomaksen rooli. Jonkun täytyy olla Tuomaskin. Minä muistan vielä Tuomaksen vuorosanat. Suomeksi ne kuuluvat, menkäämme mekin sinne kuollaksemme yhdessä hänen kanssansa. Tuomas ei ollut mikään varsinainen uskon sankari. Epäusko välillä oikein lemuusi hänen ympärillään. Tiedätkö muuten, että epäusko löyhkää, mutta usko, siinä on Kristuksen tuoksua. Siellä Lasaruksen haudan äärellä oli varmaan monta Tuomasta. Siellä oli ihmisiä, jotka ajattelivat, että ei tästä mitään tule. Kaikki me ehdimme kuolla ennen kuin Lasarus tulee tuolta kalliohaudastaan ulos. Mutta Jeesus ei välittänyt tällaisista epäuskoisista ihmisistä, vaan hän kutsui Lasaruksen elämään. Lasarus, tule ulos. Minä näen tässä Lasaruksen kuolleista herättämisessä eräänlaista esimakua Jeesuksen ylösnousemuksesta. Vain muutaman viikon kuluttua tästä Kristus nousee haudasta, nousee kuoleman voittajana. Tämä oli sellaista ennakkoilmoitusta siitä, että Jumalalle on kaikki mahdollista. Jumala voi herättää kuolleen takaisin elämään. Hän halusi synnyttää juutalaisissa uskon. Raamattu sanoi, että monet uskoivat, mutta eivät kaikki. Muistatko, mitä Abraham sanoi siellä Luukkaan evankeliumin 16. luvussa? Jos he eivät usko Moosesta ja profeettoja, eivät he usko, vaikka joku kuolleistakin nousisi ylös. Jos he eivät usko Jumalan sanaa, jota julistetaan, eivät he usko suurimpiakaan mahdollisia tunnustekoja. Jos ihminen ei halua uskoa, hän ei sitten usko. Näiden juutalaisten joukossa, kuten tekstissämme luimme, oli myös muutamia, jotka menivät kertomaan näkemästään fariseuksille. Raamattu osoittaa, että Jeesuksen ympärillä oli jatkuvasti sellaisia ihmisiä, jotka raportoivat näkemästään fariseuksille. Raamattu kutsuu heitä hurskaaksi tekeytyviksi urkkioiksi. He menivät aina fariseusten luokse kertomaan, mitä Jeesus teki ja mitä hän sanoi, että hänet saataisiin vangituksi. Ei tällaista tiedustelutoimintaa ole pelkästään suurvaltojen välisissä suhteissa, sitä oli myöskin Jeesuksen ympärillä. Siellä oli vakoilijoita ja siellä oli urkkioita, jotka tekeytyivät hurskaiksi. Oletko sinä muuten koskaan kohdannut hurskaaksi tekeytyvää ihmistä? Ne ovat vaarallisia. Ne ovat vaarallisia. Ne ovat susia lampaiden vaatteissa. Joitakin aikoja sitten lehdessä oli uutinen siitä, että helluntailaissisarukset, lainausmerkeissä, huijasivat kahdelta ikämieheltä satoja tuhansia euroja. No, eivät he olleet helluntailaissisaruksia, eivät edes sisaruksia.
se nainen oli ehkä joskus ollut helluntalainen, kuka tietää. Mutta he käyttivät tällaista hurskasta nimeä, uskovainen, helluntalainen, saadakseen toteutettua pahoja aikeitaan. Jos sinä kohtaat hurskaaksi tekeytyviä ihmisiä, ole varuillasi. Jeesus kyllä tunsi nämä ihmiset. He eivät voineet häntä pettää, mutta siellä he nyt ovat, nämä urkkiat, nämä vakoilijat. Ja he kertovat fariseuksille, että nyt se Jeesus on herättänyt kuolleen. Nyt on tapahtunut sellainen ihme, että ei ikinä ole nähty. Eli toisin sanoen, nyt taisi käydä se kaikista pahin. Nyt ne ihmiset alkavat uskoa Jeesuksen messiaanisuuteen. Voi olla, että fariseukset saivat melkein sydänkohtauksen. Heidän maitonsa kiehui hellalle. Heidän maljansa tuli täyteen. Ja ehkä he mielessään ajattelivat, että nyt piisas. Tämä riitti. Tämä tunnusteko yhdessä myöhemmin tapahtuneen temppelin tyhjentämisen kautta oli viimeinen naula Jeesuksen arkkuun, vaikka Jeesuksella mitään arkkua ollutkaan. He päättivät, että nyt täytyy ryhtyä toimenpiteisiin. Ja Raamattu kertoi meille lukemassamme tekstissä, että he kutsuivat koolle neuvoston, suuren neuvoston, juutalaisten ylimmän oikeus- ja tuomioistuimen. Se oli perustettu joskus Paapelin pakkosiirtolaisuuden jälkeen, siinä oli 70 jäsentä, se luku saatiin sieltä Mooseksen 4. kirjan luvusta 11. Ja he käyttivät ylintä tuomio- ja päätäntävaltaa Israelissa. Se oli hätätilaistunto. Näitä hätätilaistuntoja on joskus ollut meidänkin maamme hallituksilla. Talvisota syttyi 30. marraskuuta vuonna 1939. Tästä soitettiin silloiselle sisäministerille Urho Kekkoselle. Hänelle sanottiin, että Neuvostoliitto on tullut yli rajan ja Terijokea on tulitettu. Urho Kekkonen otti välittömästi puhelun pääministeri A.K. Kajanderille ja vaati heti hallitusta koolle. Tiedättekö, mitä A.K. Kajander vastasi? Tarkoitatko siis, että meidän pitäisi kokoontua jo ennen virka-aikaa? En tiedä, mitä meidän hallituksemme tänä päivänä tekisi vastaavassa tilanteessa. Me kuulemme suuria sanoja, ehkä liiankin suuria sanoja, joistakin asioista, joita maailmalla tapahtuu. Ehkä ne sanat ovat ihan oikeita, mutta ne kannattaisi kenties jättää isojen poikien lausuttavaksi jossain Euroopassa. Ei ehkä kaikkea kannattaisi puhua, mitä ajattelee. Vai miettisikö meidän nykyinen hallituksemme tällaisessa tilanteessa, että eihän rajoja nyt voi noin vain sulkea ja voidaanko hyökkääjää kutsua viholliseksi ja pitäisikö meidän ensin selvittää ehkä hyökkääjän mietteitä ja fiiliksiä ennen kuin voimme ryhtyä vastatoimeen, en tiedä. Toivottavasti ei. Itse toivon ja rukoilen, että koskaan enää suomalainen hallitus ei joudu tuollaiseen tilanteeseen kuin kauan sitten. Muistakaa rukoilla tämän maan puolesta paljon. Muistakaa rukoilla tämän maan puolesta paljon. Juutalaiset eivät viivytelleet, kun he kokosivat suuren neuvoston. Se oli hetkessä koolla, koska asialistalla oli todella tärkeä asia. Yksi, mutta sitäkin tärkeämpi. Ja se oli, mitä me teemme Jeesukselle. Mitä me teemme, sillä tuo mies tekee paljon tunnustekoja. Nyt hän on tehnyt sellaisen ihmeen, että sitä ei voi tehdä kukaan muu kuin Jumala. Sen sijaan, että he olisivat polvistuneet Jeesuksen eteen ja tunnustaneet hänelle hänen herrautensa. He kääntyivät häntä vastaan ja tekivät päätöksen hänen surmaamisestaan. Siinä samassa sai muuten kuoleman tuomionsa myöskin Lasarus. Tuolla 12. luvussa meille kerrotaan, että ylipapit päättivät tappaa Lasaruksenkin, koska kerran monet hänen tähtensä uskoivat Jeesukseen. Uskonnolliset johtajat, täynnä murhanhimoa, täynnä vihaa. Lasarus oli elävä,
huomaa, elävä todiste siitä, että Jeesus on Herra. Missä ikinä Lasarus kulki, hän oli todiste siitä, että Kristus elää. Hän on Messias, hän on pelastaja. Ei mikään ihme, jos hänen läsnäolonsa ärsytti ylipappeja ja he päättivät raivata hänetkin tieltä. Emme tiedä, miten Lasaruksen kävi. Jos Jumala on tehnyt sinulle jonkun ihmeen, kerro siitä toisille. Kerro siitä toisille. Sinä kyllä vaarannat siinä vähän itseäsi, sillä uskonnolliset ihmiset ja liberaaliteologit ja pääpaha eivät yhtään tykkää sellaisesta, mutta vaaranna silti itsesi. Se kannattaa. Fariseukset ja saddukeukset olivat vihollisia keskenään, mutta yhteinen vihollinen yhdisti heidät. He kaikki kääntyivät Jeesusta vastaan ja heillä oli tuo suuri kysymys, mitä me teemme Jeesukselle. Tiedätkö, että se on sellainen kysymys, jonka kanssa minä toivoisin, että jokainen suomalainen joutuisi vastatusten, mitä minä teen Jeesukselle. Uskonko minä häneen vai torjunko minä hänet? Suurella neuvostolla oli tämä kysymys, mitä me teemme? Teksti jatkui, jos annamme hänen näin olla, niin kaikki uskovat häneen ja roomalaiset tulevat ja ottavat meiltä sekä maan että kansan. Jos annamme hänen näin olla, eli toisin sanoen, annamme hänen jatkaa työtään, annamme hänen vielä ehkä suurentaa tunnustekojaan, silloin meille itsellemme käy huonosti. Roomalaiset ottavat meiltä maan ja kansan. No maanhan he olivat jo menettäneet. Se oli miehitetty. Vaikka heillä tosin oli se ikuinen Jumalan lupaus siitä, että tämä on ainiaan teidän maatanne. He olivat menettäneet sen, koska se oli miehitetty ja roomalaisten hallussa. Heille oli annettu monia eri vapauksia. Heidät oli vapautettu esimerkiksi keisarin palvonnasta ja näillä ylipapeilla ja hallituksen jäsenillä oli ehkä ihan oikeutettu pelko siitä, että jos Jeesus saa jatkaa työtä, mitä meille tapahtuu? Syntyykö kapinaliike? Aletaanko Jeesusta nostaa juutalaisten kuninkaaksi? Tuleeko hänestä kenties ylipappi? Entä jos tulee rettelöitä? Mitä tapahtuu? Menetämmekö me maamme ja kansamme? Ehkä heillä oli ihan oikeutettuja pelkoja. Ja he pohtivat, että annammeko me hänen näin olla? Tiedätkö, että aika harvoin Jeesuksen annetaan olla sellainen kuin Jeesus on. Aika harvoin. Tämä maailma koittaa aina rajoittaa ja aina estää Jeesuksen toimintaa, niin kuin ylipapit muinoin. Ja joskus voi olla se ongelma, että seurakuntakin, ei tietenkään tämä Harjavallan helluntai-seurakunta, mutta joku seurakunta saattaa estää ja rajoittaa Jeesuksen toimintaa. Hänen ei anneta olla Kristus, hänen ei anneta olla seurakuntansa Herra. Vaan meidän liberaaliteologiamme, meidän perinäissääntömme, ehkä joskus jopa meidän vallan himomme, estävät Jeesusta olemasta Herra meidän keskellämme. Minulle tuli joskus kännykkääni sellainen kuva, jossa Jeesus on menossa seurakuntaan niin kuin Laodikean päivinä. Hän on siinä ovella. Hän yrittää avata ovea. Toisella puolella on pitkä jono seurakuntalaisia, jotka laittavat vastaan. Ja joku huutaa, älkää päästäkö häntä sisälle. Hän muuttaa kaiken. Joskus oli kai sellainen laulu, oliko Eila Tynjälän sanoittama tai tekemä, kuin hän muutti kaiken. Joku voi muistaa tällaisen laulun, hän muutti kaiken. Ja Jeesus voi todella muuttaa kaiken, jos hän saa olla Herra ja Kristus. Hän voi muuttaa meidän inhimillisen järjestyksemme ja laittaa se vähän sekaisin. Hän voi muuttaa meidän kaavojamme. Ja joskus se meitä pelottaa. Pelottaa, että me menetämme jotakin. Me menetämme jotakin. Se pelko oli myös suurella neuvostolla. Ja sen tähden he eivät antaneet Jeesuksen näin olla. Jeesusta piti rajoittaa ja hänen toimintansa täytyy saada loppumaan. Suuren neuvoston jäsenet olivat sellaisia reaalipoliitikkoja.
He halusivat nähdä tällaisen status quoon, eli vallitsevan tilanteen jatkuvan. Ja se voi joskus olla uskovienkin ongelma, että me haluamme nähdä vallitsevan tilanteen jatkuvan. Mutta Jeesus voi tuoda muutoksia moniin asioihin. Hänet täytyy vain päästää sille paikalle, joka hänelle kuuluu. Siellä suuren neuvoston joukossa oli ylipappi Kaifas. Hän toimi ylimmäisenä pappina vuosina 18-36, sitten hänet laitettiin viralta. Hänen edeltäjänsä oli hänen appiukkonsa Hannas. He olivat yhdessä hoitamassa vähän niin kuin tätä ylimmäisen papin virkaa, ja sen tähden ylipapista puhuttiin joskus monikossa. Oli kaksi ylipappia, vaikka oikeasti oli vain yksi. Kaifas putkahti julkisuuteen runsaat 30 vuotta sitten, kun Etelä-Jerusalemista arkeologisissa kaivauksissa löytyi hänen luuarkkunsa. Siellä oli hänen ja hänen perheensä jäännökset. Tuon luuarkun päällä oli teksti Joosef bar Kaifas, ja se tarkoittaa Joosef, Kaifaan poika. Se oli hänen virallinen nimensä. Minä en itse tarvitse tällaisia arkeologisia löydöksiä uskoni vahvistamiseksi, koska Paavalin tavoin minä uskon kaiken, mitä on kirjoitettuna laissa ja profeetoissa. Mutta jos tämä jonkun uskoa vahvistaa, se on hyvä asia. Kaifas oli historiallinen henkilö, niin kuin kaikki Raamatussa olevat henkilöt. He ovat kerran olleet olemassa, ovat todellisia hahmoja. Tämä Kaifas oli tuohon aikaan voimainsa tunnossa. Hän oli ylimmäinen pappi, korkeimman hengellisen viran haltija Israelissa. Ja hän puhui suurella arvovallalla. Ja mitä hän sanoi? Hän sanoi, te ette tiedä mitään. Oletko koskaan kohdannut besserwisseriä? Niitä tulee silloin tällöin vastaan. Besserwisserillä tarkoitetaan sellaista ihmistä, joka tietää aina kaiken paremmin kuin sinä. Sinä et tiedä mitään, minä tiedän, näin tehdään. Kaifas oli besserwisser. Te ette tiedä mitään. Hän uskalsi sanoa näin vahvasti suuren neuvoston jäsenille. Ettekä te muuten ajattelekaan mitään, mutta minäpä kerron teille, mikä on totta. Te ette ajattele, että teille on parempi, että yksi ihminen kuolee kansan edestä, kuin että koko kansa hukkuu. Tässä on nyt sitten se ylimmäisen papin ennustus. Teille on parempi, että yksi ihminen kuolee kansan edestä, kuin että koko kansa hukkuu. Tiedätkö, että tämä on yksi Raamatun ja maailman historian suurimmista ennustuksista. Ja se oli sellainen ennustus, että se toteutui aika nopeasti. Ei siinä mennyt kuin muutama viikko, ja tämä tapahtui. Me olemme joskus saaneet profeetioita, ja me odottelemme 5 vuotta, 10 vuotta, 20 vuotta, 50 vuotta, eikä vieläkään ole mitään tapahtunut. Ja sitten tulee jo vähän ajatuksiin, että olisiko ollut väärä profeetia. No niitäkin on. Jotkut profeetiat tosin saattavat viedä pitkän ajan ennen kuin ne toteutuvat. Minäkin olen saanut sanomia, jotka eivät vielä ole toteutuneet, mutta minulla on usko, että ne ehkä toteutuvat eräänä päivänä. Aika näyttää. Tässä sanottiin, että Kaifas ei sanonut tätä ennustusta itsestään, vaan koska hän sinä vuonna oli ylimmäinen pappi, hän ennusti, että Jeesus oli kuoleva kansan edestä. Hän ei sanonut sitä itsestään. Tiedätkö, että Kaifas oli saddukeus? Ja saddukeukset eivät uskoneet, eivät enkeleihin, eivät henkeen, eivätkä ylösnousemukseen. He pitäytyivät ainoastaan Mooseksen 5 kirjaan, eli Pentateukkiin. Se oli heidän raamattunsa. Kaifas oli saddukeus. Minä en tiedä, uskoiko hän Messiaaseen, mahtoiko uskoa Jumalaankaan. Hän oli oikea oman aikansa liberaaliteologi. Tiedätkö, mikä on liberaaliteologian päässä? Se viimeinen peräseinä on se,
että Jumalankin olemassaolo kielletään. Se viimeinen peräseinä on, että lopulta kielletään Jumalan eksistenssi, olemassaolo. Älä ole liberaali teologi, vaan usko, mitä tänne on kirjoitettu. Kaifas oli tällainen järkeisuskova. Hän ei varmaan uskonut edes profetoimiseen, mutta tässä tilanteessa ajattelee, että tämä mies, jolta nyt kaikkein viimeiseksi olisi odottanut jotain ennustusta, ennustaa ja ennustus vielä toteutuu. Mutta hän ei sanonut sitä itsestään. Hän oli hengellisesti kuollut kuin kivi, mutta Jumala voi laittaa kivetkin huutamaan. Hän sanoi sen tähden, että hän sinä vuonna oli ylimmäinen pappi. Ylimmäisen papin tehtäviin ei välttämättä kuulunut ennustaminen. Hänellä oli kyllä ne Jumalan vastaukset, hän välitti Jumalan vastauksia kansalle, mutta Raamattu ei kovin paljon kerro, että ylipappi olisi ennustanut mitään. Nyt ylimmäinen pappi ennusti. Sinä vuonna, vuonna 30, anno domini, Herran vuonna, Jeesuksen kuolin vuonna, Kaifas ennustaa, että on parempi, että yksi ihminen kuolee kansan edestä, kuin että koko kansa hukkuu. Se oli mahtava ennustus. Se oli ennustus, jonka minä haluan tänään Boltin kirjaimilla painaa sinun sydämeesi. Parempi oli, että yksi ihminen kuoli kansan edestä, kuin että koko kansa hukkuu. Kaifas aikoi uhrata Jeesuksen vain yhteiskuntarauhan takia, eikä hän käsittänyt ollenkaan, että itse asiassa Jeesus uhrataan koko ihmiskunnan syntien edestä, etteivät ne, jotka häneen uskoo, koskaan hukkuisi. Raamattu puhuu meille aika monissa teksteissä hukkumisesta. Pyhästä kirjasta löytyy jopa 150 tekstiä, joissa mainitaan tämä asia. Hukkuminen on järkyttävää. Joka vuosi maailmassa hukkuu lähes 400 000 ihmistä. Suomessa hukkuu noin 150 vuosittain. Älä koskaan lähde sellaiselle uintimatkalle, joka ylittää sinun voimasi. Ihminen voi hukkua vaikka rantaveteen. Vain parissa Raamatun tekstissä puhutaan ajallisesta hukkumisesta. Esimerkiksi hukkumisesta vedenpaisumuksessa tai siitä, kun opetuslapset olivat Jeesuksen kanssa myrskyävällä merellä ja he huusivat, mestari, me hukumme. Enimmäkseen Raamattu puhuu iankaikkisesta hukkumisesta ja se on se kauhein hukkumisen laji. Jeesus sanoi, että ellette te tee parannusta, samoin te kaikki hukut. Hän sanoi, että meidän tulee peljätä häntä, joka voi sekä sielun että ruumiin hukuttaa helvettiin. Ja pienoisevankeliumissa sanotaan, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Tiedätkö, että tämä maailma on hukkuvia ihmisiä täynnä? Synnin meressä on vaikea kroolata. Jotkut pystyvät uimaan vähän pitempään. Mutta synnin meri hukuttaa jokaisen lopulta. Ihminen kuolee synteihinsä, ihminen hukkuu synteihinsä. Ja sen jälkeen hän kokee vielä iankaikkisen hukkumisen. Jeesus kuoli, ettei kukaan hukkuisi. On parempi, että yksi kuolee, eivätkä kaikki huku. Kun Titanic aikoinaan upposi, 1500 ihmistä painoi Atlantin syvyyksiin. Pelastusveneitä oli liian vähän, niitä laskettiin alas, osa puoli tyhjinä, osa vähän täysinäisempinä. Jotkut pelastusveneet olivat aivan täynnä ihmisiä, niin täynnä, että kun sieltä merestä joku yritti tarttua siihen veneen reunaan, häntä lyötiin airolla päähän, jos hän olisi tullut veneeseen, kaikki olisivat painuneet pohjaan. Väitetään, että siellä
eräässäkin tilanteessa keskellä pimeää yötä joku epätoivoinen yrittää ottaa veneestä kiinni. Vene on aivan täynnä, se on uppoamaisillaan. Häntä valmistaudutaan jo iskemään airolla. Mutta sitten eräs mies nousee ylös keskellä pimeää yötä. Hän laskee jalkansa siihen veneen partaalle ja sanoo: minun asiani Jumalan kanssa ovat kunnossa. Nostakaa hänet veneeseen. Yksi hukkui, että toinen saisi elää. Meillä on sijaisuhri. Annukka lauloi, että sinä kannoit ristin synnit maailman. Meillä on sijaisuhri. Sinulla on sijaisuhri. Sinun ei tarvitse hukkua, ei synteihisi eikä iankaikkisesti, koska yksi on kuollut sinun edestäsi. Ajatelkaa, miten monta miljoonaa hiehoa, kaurista, lammasta ja kyyhkystä oli uhrattu satoja vuosien aikana. Nyt tuli yksi täydellinen uhri. Yksi uhri, joka riitti, ettei kansa hukkuisi. Sitä uhria ei tarvitse koskaan enää uusia. Se on kertakaikkinen, se on täydellinen, se on iankaikkinen. Kaifas ennusti, että Jeesus oli kuoleva kansan edestä. Vanhan liiton ylipapin tehtäviin kuului ottaa kaksi kaurista. Suurena sovituspäivänä, syksyisenä Jom Kippurina. Toisen kauriin veren ylimmäinen pappi vuodatti kaikkein pyhimmän armoistuimelle. Hän sovitti pyhäkön israelaisten saastaisuudesta. Sen jälkeen hän otti toisen kauriin. Ja Mooseksen kolmannen kirjan 16. luku kertoo meille, että hän laski ylimmäisen papin valtuuksin kätensä kauriin pään päälle. Siinä hän tunnusti israelilaisten kaikki synnit, olipa heillä mitä syntejä tahansa. Ja sen jälkeen hän lähetti tämän kauriin erämaahan. Se kantoi israelilaisten synnit mennessään. Ja kun israelilaiset katsoivat, miten tuo kauris sitä taluttavan miehen kanssa menee poispäin, he tietävät, että jokainen askel kuljettaa heidän syntejään poispäin heistä. He saavat syntinsä anteeksi, ne synnit unohdetaan, ne peitetään taas vuodeksi eteenpäin. Siellä se kauris menee, katoaa näkymättömiin, siellä menevät myöskin meidän kaikki syntimme. Jeesus edusti näitä kahta ylimmäisen papin uhrikaurista. Voidaan sanoa, että Kaifas suoritti tässä myös omaa virkaansa. Tuohon aikaan ei enää siellä kaikkein pyhimmässä ollut sitä liiton arkkua eikä armoistuinta, mutta nyt Kaifas sai käsiinsä todellisen uhrikauriin. Hän sai käsiinsä Jumalan karitsan. Hän ei itse tajunnut siitä mitään, mutta hänellä oli käsissään Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin. Kaifas oli se mies, joka teki päätöksen Jeesuksen uhraamisesta. Hänen päätöksensä perusteella Jeesus luovutettiin pakanoille ristiinnaulittavaksi. Se oli hänen päätöksensä. Eli te näette tässä, miten hän ylimmäisenä pappina, vaikkakin täysin hengettömänä liberaaliteologina, suorittaa sen ylimmäisen papin tärkeimmän tehtävän uhraamisen. Kristus oli se uhri, joka vuodatti verensä taivaalliselle kaikkein pyhimmälle, ikuiseksi merkiksi siitä, että sinä olet pelastettu. Ja Kristus oli myöskin se uhrikauris, jonka päälle sälytettiin kaikki meidän syntimme ja kaikki meidän rikkomuksemme, olivatpa ne minkälaatuisia tahansa. Ne laskettiin hänen päällensä. Sinä olet joskus kuullut syntipukista.
Ihmiset hakevat aina syntipukkia syyllistä. Kristus otti kaiken syyllisyyden. Hänestä tuli syntipukki. Ja hän kantoi meidän syntimme ja meidän rikkomuksemme ja meidän pahat tekomme. Ne kaikki laskettiin hänen päällensä. Sinä kannoit ristin, synnit maailman. Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin. Siinä puhutaan yksikkömuodossa synnistä. Koko maailman kollektiivinen synti ikään kuin kootaan yhdeksi palloksi ja se laitetaan Kristuksen päälle. Ja hän lähtee viemään syntejä pois. Hän vie ne niin kauas kuin itä on lännestä. Vaikka sinä ottaisit tähtikaukoputken, sinä et näe enää sinun syntejäsi, koska ne on viety niin kauas. Ne on viety pois. Raamattu sanoi, että hän meni pois. Hän meni pois. Aivan samalla tavalla kuin se vanhan testamentin kauris. Ja hänen mukanaan menivät meidän kaikki rikkomuksemme. Kaifas ennusti, että Jeesus oli kuoleva kansan edestä, eikä ainoastaan tämän kansan, vaan kootakseen yhdeksi hajalla olevat Jumalan lapset. Jeesus kuoli ensisijaisesti Jumalan omaisuuskansan juutalaisten tähden, mutta siinä samassa hän sovitti myöskin koko maailman, myös meidän pakanoitten kaikki synnit. Juutalaiset eivät kansakuntana ottaneet Kristuksen pelastustyötä vastaan. Jumala kääntyi meidän pakanoitten puoleen. Mitä Raamattu mahtaa tarkoittaa, kun se sanoo, että kootakseen yhdeksi hajalla olevat Jumalan lapset? Viittaako se nyt uskoon tulleisiin diaspora-juutalaisiin, jotka asuvat Israelin ulkopuolella? Ei varmasti pelkästään heihin, vaan koko maailmaan, kaikkialla maailmassa oleviin Jumalan lapsiin. Ajatelkaa, miten laaja tämä maailma on. Siellä täällä halki aikakausien ollut hajallaan Jumalan lapsia. Ja Kristus kuoli kootakseen yhdeksi nämä kaikki hajallaan olevat Jumalan lapset. Ano minultani, minä annan pakanakansat sinun perinnöksesi ja maan ääret sinun omiksesi. Jeesus kokoaa Jumalan kansaa yhteen. Hän kokoaa heidät ristin juurelle. Se on se paikka, jossa me kaikki olemme tasa-arvoisia, riippumatta iästämme. Sosioekonomisesta asemastamme, sukupuolestamme tai rodustamme, me kaikki olemme yhtä ristin juurella. Siinä meidät kootaan yhdeksi. Yhdeksi kansaksi on yksi paimen ja yksi lauma. Uskovien yhteys on tärkeä asia. Sitä on joskus verrattu pyramidiin. Pyramidin huipulla on risti. Siellä alhaalla seisoo eri suuntiin kuuluvia Jumalan lapsia. Huomaa, että he ovat siis Jumalan lapsia. Ei ihminen tule Jumalan lapseksi sillä, että hänen nimensä on jonkun kirkon kirjoissa tai herätysliikkeen kirjoissa. Ihminen tulee Jumalan lapseksi vain sillä, että hän on syntynyt Jumalan lapseksi ja että hänen nimensä on Karitsan elämän kirjassa. Sellainen on Jumalan lapsi. Ja jos sinä et ole vielä Jumalan lapsi, sinä voit syntyä hänen lapsekseen. Siellä pyramidin juurella on paljon kristittyjä eri kirkkokunnista ja herätysliikkeistä. He ovat kaukana toisista, he vieroksuvat toisiaan, he syyttelevät toisiaan. Mutta sitten alkaa matka sinne ylös kohti pyramidin huippua. Ja joka askeleella he lähentyvät toisiaan, vaikka eivät edes tiedä sitä. Ja jossain vaiheessa he ovat huipulla. He ovat ristin juurella. Ja tiedätkö, sinä et koskaan voi päästä korkeammalle kuin Jeesuksen ristin. Se on se korkein paikka. Ja siellä, ristin juurella, kaikki ovat lähellä toisiaan. Kaikki ovat yhdessä. Siellä on yksi lauma. Risti yhdistää. Jeesus antoi meidän edestämme syntiuhrin ja vikauhrin ja ruokauhrin ja polttouhrin ja yhteysuhrin. Hänen uhrinsa oli myös yhteysuhri. Hän haluaa koota yhteen hajalla olevia Jumalan lapsia. Älkäämme jääkö hajalleen, vaan kokoontukaamme yhteen
Jeesuksen ristin äärelle. Seurakuntaa kutsutaan Uuden testamentin alkukielellä, kreikan kielellä, ekleesiaksi. Usein me ajattelemme, että ekleesia tarkoittaa uloskutsuttuja. Se tarkoittaa sitäkin, mutta alkuperäinen tarkoitus oli kansankokous. Kansankokous. Yhteen kokoontuneiden ihmisten joukko. Ja mekin olemme nyt yhteen kokoontuneita, yhteisen asian äärellä. Me emme ole hajallaan, me olemme yhdessä. Tämän maailman ruhtinaan sieluvihollisen kreikankielinen yksi nimi on diabolos. Tiedätkö, mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa erilleen heittäjää, erottajaa. Paholainen erottelee aina meitä toisistaan. Se hajottaa perheitä, se hajottaa sukuja, se hajottaa yhteiskuntia ja se hajottaa todella mielellään myöskin seurakuntia. Se heittää aina erilleen. Aina löytyy syitä, minkä tähden emme voi olla yhdessä. Mutta seurakunta on ekleesia, yhteen koottu ihmisten joukko. Ja tänään me olemme tässä ehtoollisjuhlassa yhdessä. Apostoli Paavali sanoi, että kun te kokoonnutte yhteen, hän viittasi ehtoollisjuhlaan, kun te kokoonnutte yhteen. Täällä me saamme kokea hengen yhteyttä. Täällä me saamme kokea kristillistä rakkautta toisiimme. Täällä me saamme julistaa Jeesuksen kuolemaa toinen toisillemme. Sinun syntisi on sinulle anteeksi annettu. Sinä voit elää uutta elämää ja kokea uuden elämän voimaa. Sinä olet saanut kokea ihmeistä suurimman, tunnusteoista ihmeellisimmän. Olet saanut syntisi anteeksi. Olet päässyt Jumalan lasten joukkoon. Olet tullut yhteen niiden kanssa, jotka ovat kokeneet saman ihmeen. Tänään tämä ehtoollispöytä on auki sinua varten, että sinä voisit tulla yhteiselle yhteysaterialle. Kiitos Vesa sanastasi, jota jaoit meille. Seuraavaksi Annukka laulaa meille laulun. Ja tuon laulun aikana myös sinä siellä vastaanottimen ääressä voit varautua ehtoollisen viettoon. Varaa pala leipää ja vettä, mehua, mitä haluatkaan juotavaksi. Ja voit yhtyä ja olla mukana tässä, kun veljet siunaavat ehtoollisen ja nauttia sen sitten Jeesuksen Kristuksen nimessä. Mutta Annukka laulaa ja sen jälkeen veljet saa varautua ehtoolliseen jakoon. Katsooko hän vielä ikkunasta vai nähdäkseen yhden eksyneen? Juokseeko hän vielä meitä vastaan, kun tuhlaajan näkee palavan? Lausuuko hän vielä syytetylle, armahdetaan
Käydään ehtoollisen piettoon ja pyydän seurakuntaa nousemaan ylös. Luen täältä Matteuksen evankeliumista ehtoollisen asettamissanat. Heidän syödessään Jeesus otti leivän, siunasi, mursi ja antoi opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini. Sitten hän otti maljan, kiitti Jumalaa, antoi heille ja sanoi, juokaa tästä te kaikki. Tämä on minun vereni, liiton veri, joka vuodetetaan monien edestä syntien anteeksi antamiseksi. Minä sanon teille, tästä edes en juo viinipuun antia ennen kuin sinä päivänä, jona juon sitä uutena teidän kanssanne isäni valtakunnassa. Kiitos, rakas Jeesus, siitä, että sinä tulit taivaan isän tahdosta tähän maailmaan, sovittamaan meidän syntimme, antamaan anteeksi antamisen mahdollisuuden niille, jotka sinun sanasi uskovat. Kiitos, Jeesus, siitä, että sinä tämän ehtoollistilaisen tilanteen olet itse asettanut ja sinun kärsimyksesi muistoksi me saamme tänäkin päivänä osallistua tähän ehtoolliseen muistotilaisuuteen. Herra, kiitos siitä, että sinun rakkautesi, sinun läsnäolosi, sinun armosi on tänä päivänä, niin kuin tähänkin saakka ja iankaikkisesti, sinun uskovien, rakkaiden sisarien ja veljiemme kanssa, Isä Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra Jeesus, siitä, että sinä olet se, olet hän, joka kannoit maailman synnit Golgatan ristille, vuodatit veresi, Herra. Ilman sitä uhria meillä ei olisi mitään mahdollisuutta. Kiitos, Jeesus, siitä suuresta pelastuksesta, minkä sä oot meille veresi kautta ja uhrisi kautta antanut, Herra. Kiitos, Jeesus, että kaikki, jotka sinut ottavat vastaan, saavat iankaikkisen elämän sinun veresi kautta. Siunaa tämä viini, Herra, sinun uhrisi muistoksi.